Meillä Salon kaupunki on tehnyt amerikkalaisyhtiön kanssa aiesopimuksen uudenlaisen joukkoliikennevälineen kehittämisestä Salossa. Kyseessä on tyhjiöputkessa noin 1000 kilometrin tuntinopeudella kulkeva kapseli. Kaukaiselta tulevaisuudelta kuulostavan laitteen sanotaan olevan totta jo 5 vuoden kuluttua. Tästä on kysymys. Rakennetaan tyhjiöputki, jossa kapselit leijuvat hirvittävällä nopeudella. 5 vuoden päässä systeemin pitäisi olla totta Salon ja Turun välillä, jolloin matka-aika olisi 4 minuuttia. Päätavoite on rakentaa Hyperloop-yhteys Helsingin ja Tukholman välille. Hyperloop One tulee Saloon monesta syystä. It's a city with a strong tradition in high technology. It's got some great smart manufacturing facilities and it's got a workforce with really high skill. Yhtiö rakentaa parhaillaan testirataa Nevadan autiomaahan Yhdysvalloissa. Seuraava askel on toteuttaa Hyperloop oikeassa asuinympäristössä, siis Suomen Salossa, lähivuosina. En pidä mahdottomana sitä, että jos pystymme käyttämään näitä olemassa olevia käytäviä, että se 5 vuoden toteutusaikaväli, jota Hyperloop on nyt on itse ajatellut tämän käytännön toteutuksen suhteen, niin etteikö se voisi tässä kohdin toimia. Mutta aika näyttää. Jos Hyperloop One-yhtiön suunnitelmat toteutuvat, juuri solmittu aiesopimus saattaa olla todellinen onnenpotku Salolle ja koko maalle. This could be about not just building the technology, but also building the skills here in Finland, so that Finland becomes the world expert in the design and the delivery of Hyperloop One systems around the world, becomes an export industry. Kun matka-aika Helsingin ja Tukholman välillä kutistuu alle 1.5 tunnin, mullistuu maailmamme tavalla, jota on nyt vaikea edes kuvitella.